Moro moro! Se on Henkka täällä taas, eikä Jeppets täällä. Aloittamassa taas pitkästä aikaa vähän Minecraftin pelailua. Sitten onkin hieman aikaa, kun Minecraft on kuvailut. Keksitään joku hyvä nimi. Otetaan vaikka tolleen, Lulu. Tuo on hyvä nimi. Tuo on ihan helvetin hyvä nimi. Mut katsotaan mitä tästä tulee, että päästäänkö joskus Minecraft läpitte ja... Niin. Tämmönen mesta. No ei tää huonoa. Tuolla on tommos hyvää maastoakin. Mä näen koiran täällä. Joo. Mut tästä se alkaa. Minecraft Let's Play. Saa nähdä mitä tästä tulee. Nyt on itseltäkin vähän aikaa viimeksi, kun on viimeksi Minecraftia pelannut, niin saa nähdä, että muistaako enää mitään. Jaa. Ja webcami tulee olemaan käytössä jatkossa, mutta nyt me en sitä ottanut käyttöön, koska mulla on saunailta kesken, niin nopeasti pitää tulla tänne vähän pelaamaan kesken saunomisen, niin ei viittinyt ihan ottaa webcamia käyttöön. TikTok on ihan erikseen, sillä voi olla oma itsensä. Mut joo. Mulla ei siis ole mitään haju tästä Minecraftista. Et mitä päivityksiä tänne on tullut, niin tää on ihan hyvä mennä vähän tutkiin. Se mä ainakin tiedän, että on tätä, mistä mä en tykkää yhtään. Toi täyttyy niin paljon inventoriin, niin joutuu koko ajan olla tyhjentämässä. Niinku tämäkin. Sitten. Tää on kanoja. Onko tuolla lampaita? On tuolla lampaita. Se on hyvä se. Mä luulen, me tähän mennään ensi alkuun. Mä menen tosta. Tommonen. Mulla ei siis mitään hajua, mitä mä teen tätä ekas jaksossa, mut katsotaan. Aikin hiiltä löytyy. Se on mukavaa. Hiiltä tarvii. Aina kun mä oon niinku pelannut jotain Minecraftia, niin aina se hiili loppuu. En ymmärrä miten. Täällä on vaan niinku 2 valkoista ja 1 harmaa. Olisiko täällä yhtä valkoista vielä jossain? Se on koivukin. Ei oo. On tuolla. Noin. Kiitos. Ja sit mä tekee
meille ensimmäinen sänky. Mä näin tuolla kukkia tuolla. Joo, tuolla mä näinkin. Kerran oikein mut otettu kukat. Koska miksi ei? Ja sieltä on tollastakin. Ihan hyvä spotti tuli, kun miettii. Voisi olla huonompikin. Olis täälläkin ollut valkoinen. Mutta mä luulen... Saadaan ruokaa taas tapettu myös. Täällä kanavalla ei oo mitään vegaanisia. Vegaanisyöjiä. Ei. Täällä syödään pelkkää lihaa. Tuolla on kana. Näitä vois ehkä vähän säästääkin näitä eläimiä, että saa pellot tehty, mutta... Kyllä mä luulen, että niitä löytyy. No täällä löytyy ainakin. Pysyt paikallaan. Te saatte jäädä sinne. Noin. Siitä muutamat elukat. Lammas. Muistaakseni me jäi vielä ne pari lammasta. Ihan ohi silmällä katoin, niin piti jäädä. Niin. Ja tää on vaan tämmönen testivideo, että miten voi mun äänet toimii, et... Kun rupee tekemään live-striimiä. Kuuluuko äänet hyvin ja niin poispäin. Tuosta, ai niin, eka tarvitaan lankkuja tuolta ja sänkyjä. Sitten yksi väriaine. Noin. Nyt meillä on sänkyä, niin uuni voitais tehdä vaikka tosta seuraavaksi. Ja... Ai niin, mulla meni kaikki kivet tota. Muutama kivi täytyy hakea. Saadaan noi hiilet kerätty tosta. Mä luulen, että voitais tähän spottiin nyt jäädä. Voi olla, että siirrytään johonkin muualle, mutta toistaiseksi jäädä tähän. Tää on ihan hyvä, täällä näkyy vuoria. Jäädä tähän. Tässä saadaan ekat timantit ja päästään Netheriin. Tuolla on muuten kuusimetsäkin. Just miettisin, että se kuusimetsä voisi ehkä olla parempikin. Mutta se kuusimetsä itse asiassa tulee tohon jokeen, niin... Joo. Jäädä tähän vaan. Tehdään meidän alkubeissi tähän ja sit voidaan siirtyä tonne tekemään meidän omaa beissiä. Olis mulla kiveä Invis? Yhtäkkiä oli 9, mä niin paljon hakannut tuossa äsken kiveä. En tiedä. Saattoipa ollakin. Ei sitä kaikkea voi muistaa. Täältä löytyy hiiltä ihan pirusti. Ai,
tosta vielä uuni paikallaan ja sitten tuolta ja ai niin, lisää tikkuja, ei noin riitä mihinkään. No 20 saa nyt riittää. Ei sillä nyt niin väliä oo. Hiiltä kuitenkin löytyy. Aina. No, ja sitten mistä lähtis? Varmaan tästä. Kulutetaan tää puuhakko nyt pois. Turha mä tän seisomaan pistin. On tää kyllä melko hidasta tämä. Aha, tästä tuli semmoista. No niin, se hajosi siihen. Se oli hyvä ajatus. Nyt täältä tulee jotain... Mitä tää on? Dioriitti. Kyllä varmaan tästäkin jotain pystyy tekemään. Tää näyttää vähän semmoiselta... Onko toikin dioriitti? Näyttäisi olevan. Ajattelin, että onko siellä alla semmonen... luola tai semmonen... violettiluola. Hei, mä kuulen laavaa. Onhan niinku laava alla. No niin, siihen hajosi se. Tää tekee uusi. Uusi hakku tarvitaan, mennään tekemään. Tää itse asiassa saman tien pari hakkuu.
Ai niin. Oho. Ei tolle ei tehdä tikkuja, ei varmaan tehdä. Ei alkaa tolle tehdä hakku. Mä oon ihan kännissä. Oho. Vähän soihtien tuhlaamista. Eiköhän me tällä pärjätä. Tää on pakko korjaa. Hei, hiiltä löytyi. Mä ajattelin, onko sitä vaan yksi palikka siinä, mutta ei sentään. Sitä on ihan reilusti siellä. Oho! Ups. Meidän käydä laavaa. Nyt olisi hyvä, jos olisi vesiämpäri. Ai tää on tämmönen pieni vaan. Pieni vaan. Noin me sit tänne tulla. Okei, nyt ollaan vähän kovemmassa kivessä. No niin, sieltä löytyi luola. Damn, nyt alkoi jännittää. Pikkupoika alkoi jännittää. Mut mä luulen, että mennään vasta ensi jaksossa tänne kaivoksille. Täytyy vaan tehdä tässä semmoinen, että löydetään mistä ollaan tultukin.
On tää melko se iso. Loppu soihdut. Vähän soihtujen tuhlaamista. Tälle nopee. Tolleen noin. Joo, mennään tänne ensi jaksossa sitten tutkimaan. Saatiin ainakin tässä jaksossa tähän alkuunsa. Ja ei, tätä ei ole tarkoitus mitään speedrunnaa Minecraftin läpi. Ei. Rauhassa vedetään vaan. Ja ai niin, voitais tehdä vaikka tosta ennen kuin lopetellaan, niin arkku meille. Ja se laitetaan, pitäisikö ihan piiloarkku? Tehdään. Sinne niin piiloarkku. Ai niin, voitais toi vielä. Toi laittaa vielä tonne ulos. Jos täällä on valosaa. On täällä. Koska halutaan löytää tää jatkossakin tää paikka. Ei tonne. Johonkin toho. Ehkä vähän kukki, mutta kyllä niitä löytyy vielä. Sitten täytyis yli ensi jaksossa tehdään myös peltoa. Se olisi vähän niinku tärkeä. Mutta joo. Mä taidan lopetella tämän jakson tähän ja jatkaa sitten ensi jakson parissa sitten. Jossa sit voidaan tehdä toi pelto, että saadaan vähän ruokaa. Mitä mä videon alussa sanoinkin, että tää kanava ei oo veganeille vaan lihansyöjille, niin vähän täytyy vehnää syödä, leipää syödä, niin täytyy tehdä pelto, porkkanaa ja perunaa, niin se on silleen helppoa ruokaa. Ja sit ensi jaksossa totta kai toi äskeinen kaivos kun tehtiin, niin käydään tutkia se, mitä sieltä löytyy. Mut joo, mä olin Heikka. Jos tykkäsit, pistä tykkäysnappia, paina ja tilaa ihmeessä kanava, niin tulee jatkossakin videoita. Ei muuta. Kiitos kun katsoit. Se on moi moi!